ulkona paukkuu pakka, niin siellä on varmaan miinus 20. Ja nyt maistuukin kuuma glöökki, toivottavasti ei tullut liian kuumaa, niin saadaan vähän paremmin testattua. Kyseessä on siis Marley Premium glöökki. On vieläpä sokeroimatonta. Joo, makeutettu asesulfaamikoolla ja sukraloosilla. Vähän tässä tietysti vähän sokeria, kun siihen on käytetty kaikkea rypälemehua ja sen sellaista, niin kuin glöökissä kuuluukin olla, mutta maistetaanpas. Pikkasen kuumaa, mä laitan vähän tätä kylmää glöökiä sekaan. Täytyy sanoa, että tämä kyllä maistuu ehkä vähän liikaa kuumalle marjamehulle. Tämä ei ole kovin mausteista. Tiedän tämmöiselle nyt voisi antaa arvosanaksi. Ei tämä nyt varsinaisesti mitään pahaa ole. Ehkä nyt voisi just sen 3/5 nyt vielä antaa. Että tietysti ainakin siinä tapauksessa suosittelen, jos joku ei pidä tämmöistä ihan tyypillistä glöökin mausta, vaan enemmän semmoista jostain mehumaisemmasta. Mutta mausteisuutta saa tietysti sillä tavalla ainakin vähän sen, kun lisää tämä kanelitaan. Mä ostin tuossa, oli sattu olemaan Tiimarin konkurssimyynti, niin ostin vähän kanelitaan, kun katkasinkin tuosta yhden, niin joo, sen jää kellumaan toi toinen. Joo. En tiedä, pitäisikö nämä mieluummin koittaa näitä vähän jauhaa pienemmäksi, että se maaku tulisi paremmin esiin, mutta tietysti kun tarpeeksi kauan liottaa, niin kyllä se varmaan oman aroominsa sinne antaa. Niin näihin kuvia tunnelmiin.